Hei! Tervetuloa katsomaan Caddytrek R2 käyttöohjevideota. Caddytrek R2 löytyy meiltä verkkokaupasta ja nyt syksyllä aika hyvässä tarjouksessa. Mutta millainen kärry se on? Tässä on ohjain ja tässä on kärry. Laitetaan se käyntiin tuosta. Noin minuutti kannattaa odotella, että sensorit lämpiävät. Tällä välillä voi laittaa vaikka kaukosäätimen päälle. Kokeillaan kauko-ohjausta. Painetaan RC:tä ja ohjaimessa vilkkuu nyt RC-näppäin, eli menemme kauko-ohjauksella. Tämähän on aika suoraviivaista ja helppoa. Varmaan kaikilla aika tuttu juttu jo tässä vaiheessa, kun näitä kauko-ohjaimia on jo niin monta ja aika monella eri valmistajalla näissä golfkärryissä. Ja pakki onnistuu kanssa. Painetaan stoppia ja noin, kauko-ohjaus on sammutettu. Entäs sitten follow? Painetaan tuota isointa näppäintä. Nyt kärry seuraa ohjainta. Eli asetan sen tuonne minun takataskustani roikkumaan. Näin. Ja kärry lähtee minun perääni. Toisin kuin R3, niin R2 kärry etsii ohjainta ja seuraa aina ohjainta. Eli ripustaa ohjain aina jonnekin näkyvälle paikalle, mistä kärryn sensorit löytävät ohjaimen. Nämä sensorit sijaitsevat noissa sarvissa, mitkä tuosta kärrystä tulee esiin. Katsotaan toisesta kuvakulmasta kohta paremmin, miltä ne näyttävät. Ja marching mode. Nyt kärry kulkee edelläni. Laitan ohjaimen tuohon minun etutaskustani roikkumaan, että sensorit taas löytävät sen. Nyt näkyy nuo sarvet. Ne on tuossa kärryn keskiosuudessa. Älä ripusta niistä mitään. Ne ovat vain ohjausta varten. Ja aika hyvin liikkuu. Voin keskittyä vain kävelemiseen. Aika siistiä. Ja varsinkin tässä hintaluokassa. Painetaan stoppia. Kärry on pysähtynyt. Odottaa mailla tai tehdä muuta. Vielä uudestaan. Tässä näkyy vähän paremmin, mihin laitoin ohjaimen roikkumaan. Se on tuossa minun etutaskuni vetoketjussa roikkumassa. Ja minulla on kuoritakki päällä. Koin, että se oli vähän liian paksu kangas, että ohjaus häiriintyi. Niin laitan sen tuosta klipsistä roikkumaan takin etupuolelle, niin ohjaus onnistuu varmasti. Ja taas stoppia, niin kärry pysähtyy. No, miten tämä menee pakettiin? No, otetaan päki irti näistä ylä- ja alasoljista. Tuosta noin. Ja kärry itse menee kasaan tällaisista pyöritettävistä vivuista. Laitetaan vielä tuo apupyörä tuonne taakse piiloon tuosta. Eli vaan pyörittämällä näitä renkaita, niin runko taittuu. Rungossa on myös tommonen klipsi tuossa keskellä. Otetaan se auki, niin pyörät taittuvat vastakkain. Käännetään vielä tämä kaahva noista ylävivuista. Näin. Menee aika kivaan pakettiin. Ja kiristetään samalla lailla pyörittämällä. Nyt kärry ei aukea kantaessa, mutta laitetaan vielä tuo sateenvarjotelinäkin pois tuosta edestä sojottamasta. Aika näppärän kokoinen. Se on tommonen laukku nytten. Ja ei paina paljon. Nettikaupasta vielä lisätiedot kaikista spekseistä. Kuinka paljon painaa ja kuinka iso on loppujen lopuksi akun kanssa. Katsotaan vielä uudestaan, eli näin se avataan. Avataan pyörikkeistä.
Liian kireälle ei tarvitse koskaan laittaa. Avataan runko. Ja klik. Näin. Kiristellään vähän, että on helpompi laittaa tuo kahvaosuus auki. Ei ole mitään yhtä ja oikeaa asentoa, se on jokaisen oma preferenssi. Olet sitten pidempi tai lyhyempi pelaaja. Näin, ne on kiinni. Ja tosiaan noi sarvet osoittaa nyt taivaalle. Niin laitetaan ne nyt osoittamaan eteenpäin, niin kärry löytää minutkin kentältä. Tämä on oikea asento. Sarvet eteenpäin. Ja ei unohdeta sitä apupyörää. Yes. Kahvaa voisi säätää vähän alemmas. On kivampi pitää sitä kiinni, jos haluaa. Yes. Ja bagi kiinni. Ylä- ja alaremmeistä. Itse tykkään laittaa ne tuolta välistä. Näin. Ja alhaalta. Siinä se on. Kiinni pysyy. Aika siisti, aika helppo. Meiltä nettikaupasta Caddy-Trek R2. Käy katsomassa. Ja ole nopea. Syksyn tarjoukset eivät ole voimassa loppujen aikoihin asti. Kiitos, että olit katsomassa. Nähdään kentällä. Moikka!